Moi, täällä on Marko täällä. On tämmöinen, miten se nyt sanoisi, esterata. Kun mä vedän tästä vivusta, niin tässä alkaa kun on battle. Let's start a game. Sitten täällä tuo tämmöisiä zombeja. Oho, mä oon yhä kreatiivista, odotapas. Miten se nyt kirjoitetaan? Game mode. Game mode S, näin. Ei mekään, että se oikein toimii. Nyt tämä niin kuin jatkuu. Tenne skeleton. Jumalauta! Tää on vähän lagista tämä peli, kun tämä tyhmä tietokone ei oikein pyöritä. Tää varmaan pyörii vain joku 2 ja... Oikeasti tämä... No ei edes tee mulle mitään damagea. Helvetin. Tää on mun kaverini Jonin tekemä mäppi. Tää on tehnyt vähän huonosti, kun tää ei oikein toimi. Miksi Näin, nyt ne kaikki on tapettu. No edes nimet ei tee mulle mitään damagea, kun mä oon niin... Mä oon semmonen... Modi, tää on semmonen god mod. Ja mä syön vaan näitä, niin... Yksi spider... No on ihan helppoa nää spiderit, kun ne ei koskaan onnistu tappaamaan, kun mulla on tää modi. Helvetin, mitä se menee? Mitä noi vitun jonnet kämpi tuossa? No niin nyt on... Voi jumalauta oikeesti näitä... Mitä vittu? Miksi täällä on tämmösiä nää roihuja? No ne on varmaan tapettu. Ei kun niitä on vielä tuolla. Ei ne uskalla ampua. Oho, kyllä ne ampuu. Annettu timanttihiakka. Mullahan on jo semmoinen. Tai Onin mäppi on vähän huono. Tänään niin kun mä näytän tricksotin. 360. Ja sitten lyödään Voi helvetin, tää alkoi pyöriä. Nää kaikki paata, ne on kämäneltä. Oikeesti. Niin kun tässä vaan tulee näitä ja... Niitä on ihan varmaan humuja näitä. Niitä vain tulee. Tää on varmaan joku Andrew Kelan tekemä tää juttu. Helvet! Niin kun voi jumalauta kun tää lagi, niin... Voi... Kun oikein nyt kämpi, niin kun oli Ei jumalauta! Oikeesti, vittu toi on tuolla. Trickshot! Ei vittu, lähettäis. Ei, siellä on vitsejä. Ei! Mitä vittu, mulla on tuo poisonet? Okei, käyttöön. Hyvä. Ei, helvetin! Time for an epic boss. 3, 2, 1. Ei kun siis... 1. You are doomed. Mitä helvetin saata? Mitä siellä on joku helvetin dragoni tai jotain helvetin. No kun mulla on tämä...
Tämä God modi niin. Toi vaan tappaa noin muut mobit sitten. Mitä helvetin? Täällä on joku jättimäinen juttu. Otetaan taas vähän lisää, kun multa alkaa mennä tää heltti aika nopeasti. Syödä näitä koko ajan, niin sitten kukaan ei tapaa. Helvetin! Jumalautan vitunen! Helvetin saatanainen vitunen! Helvet! If you are alive... Häh? Mitä? Mitä? Onko tää joku häkki? Onko tää joku aikakone? One over 9000, press the button. Tää on joku easter eggin saatanainen. Mitä siitä pitäisi tapahtua? Ihan sama, mä varmaan lopetin tän videon, kun tää mappi oli vähän huono. Mappi, täällä on jotain tämmöstä punaisia juttuja, kun täällä ulkopuolella. Tää on vähän outo tää mappi. Helvetin anteeksi!